Mitäs tapahtuu VGNS tämän kuun viimeinen viikonloppu? Mä pääsin ajaa sinne taas toista kertaa ja viime vuonna oli makea, me reinattiin 3 viikkoa ja sit aika kylmiltään baanalle ja nyt saanut reinata vähän enemmän niin makea päästä ottaa revanssi VGN:stä. Ja nythän me ollaan täällä Lopella treenaamassa varsinkin sitä VGN:ää varten. Miltä reitit tuntuu? Tosi makeet, ihan niinku huikeet. Niin paljon kuuluu hyvää tästä metiköstä, että oli kiva päästä kyllä ajamaan. Kyllä. Seuraava kohta on toi sitten mutka, loiva mutka vasemmalle. Tää tuutte joku kolmonen, nelonen sit siinä. Ja pikkasen himmaatte ennen mutkaa, ettei tuu liian kovaa. Muuten se menee pitkäksi sit herkästi. Eli vähän rauhoittaa menoa. Ja sit kun se on loiva mutka, niin sit koko ajan tasaisesti lisää kaasua siihen. Niin sit ootte ulkona paljon nopeammin. Mitä se kuuluu mennä? Lovaa! Jotenkin sillä ilmeisesti. Nyt ollaan oltu Lope Endurolla, ollaan ajettu vähän henskaa. Mitkä ensi fiilikset? Tai viimeiset fiilikset. Niin, viimeiset fiilikset. Tosi hyvä, että oli ihan älyttömän kiva. Sitten meillä sattui vielä niin hyvä keli tähän, että mun pölyksy kypystiin vähän. Niin, mun naama on pölyys ja mä oon saanut tänään syödä tomua. Hyvä. Mulla oli sama juttu. Mitäs Niku, mitkä fiilikset? Eka kerta täällä ja... Joo, oli ihan supersiistiä kyllä. Niku, sika kiitollinen, että pääsi ajat. Tosi makeet. Erilaista pätkää ja oli nopeata ja vähän hitaampaa ja tosi hieno. Ei tekisi mieli lopettaa. Niin. Ja mitäs Erlan, olet ollut vähän coachina tässä näin ja kierrättänyt meitä tuossa noin niin kuin ehkä 5% noissa reiteistä, niin miltä se meno näytti? Joo, jäihän pätkää vielä aika paljon ajamatta tuossa noin, mutta meno näytti ihan hyvältä ja se oli niin kuin hauskaa, niin kuin hyvä tekemisen meininki oli koko aika. Ja tälleen pienelläkin porukalla menee oikein hyvin, että ei mikään ongelma. Pääsee pienemmänkin porukalla, ettei tarvitse aina olla se iso porukka meille, että ei ole mitään ongelmaa tämänkin kanssa. Ja oli hyvä jengi. Niin ja hyvä jengi, tekemisen meininki oli koko ajan. Hauskaa oli, ettei liian vakavaa. Ja itsellä on semmoinen, että tietysti kun tulee niin kuin enemmän Rossin parista, niin on pakko kääntää kyllä takkiin, että en ole ikinä ajanut missään näin hyvin reittejä, ja tässä vähän rupeaa niin kuin miettimään, että ei se ensin ihan paskaa ole. Aletko oikeasti miettiä, jos vaikka pyörä vaihtaisi? Aloin oikeasti. Niin arvasin, niin. Eikö ole? Joo. Kun on niin monipuolista, niin joo. Se on. Ja sitten sulla jäi kuitenkin täällä vielä hirveän iso osa näkemättä, ja silti jo näki niin paljon. Joo, ja sitten niin kuin kaikki oli hyvä. Mm. Se on kyllä merkillinen juttu. Mut mitä sanoisitte niille, ketä miettii, että ne tulee Lope Enduroon, että kannattaako tulla? Siis ehdottomasti. Ehdottomasti. Ei kannata. Mutta ei, tähän on hyvä päättää. Kiitos mukavasta päivästä. Oli mukava ajaa teidän kanssa ja mahtava päivä. Kiitos. Kiitos.